Häh? Tiedät, että mun vastaus on aina kulli. Vittu, mä en löydä yhtään noita. Meri on kerran piirtänyt ihan helvetin hienon kullin, kun mä pyysin. Oliko se iso pullo? Sillä oli siivet, mutta se ei ole nyt oleellista. Piirrä Vielä Matias. Piirrä Michael Myersin maski sille, että siinä on veitsi pysty. No melkein sama asia. Michael Myers. Se on semmosesta Halloween-leffasta se murhaaja. Mikko Mallikos. Leppis pääkiin. Juustohöylä. Taikka sit toinen on, että piirrä Juustohöylä. leppis pääkiin. Vielä Mikko Mallikon naama, siinä on pystys juusto. Meri näyttää mulle tatuointi, missä on Michael Myers alasti silleen, että siellä on hyvin pyöreät pakarat ja niihin pakaroihin on tatuoitu kurpitsa. Nice. Sano se, että pistää sinne pakaroiden väliin se juustohöylä. Leppis ehdottaa, että piirrä juustohöylä. Onko tää jotain henkilökohtaisuudella? Mikä? Entä tuu kysymään sinne, että voiko sulla olla? Ei, kai. Mä en tiedä, mä en ensin muistanut tämmöstä. Juustohöylä. Kerro jotain hyödyllistä, vaikka ei sano mikään juustohöylä englanniksi vitu pässiä. Cheese grater. En mä tiedä mikä se oikeesti on. Cheese grader? Ehkä? Cheese grader. Slicer. Tai slicer. Jos on grader, jos on vaan. Nicer Dicer Plus. Vähän kuin aramipesä. Voiko se piirtää henkaa alasti, milloin pyörät pakarat ja siellä on välissä juustohöylä? Seuraava ehdotus oli, että piirrät mut alasti sille, että mulla on pakaroiden välissä juustohöylä. Muista pyöreät pakarat. Ja pyöreät pakarat. Tuu juustohöylä. Eikö sä piirtää se niinku minne? Sun kulli, jolla on siivet. Meri on tehnyt semmoisen kullin, milloin siivet. Niin, mutta sulla on se kuuli milloin siitä. Ei mun kullissa ole siipiä. Kohto. Sit vois olla. Käskettä se leikkaa se paperissa siivet ja pistää sun super. Mä painoin nyt ready, että mä voin keskittää nyt ottamaan vielä yhden pelin, koska kello on paljon. On vanhaa. Missä se vittu denssikati oikein on tuolla? Huomenna on aamu uusi promille ja 6. Katsotaan sitä puoli nyt onnistuis. No niin, nyt mä saan perkkislutin auki syhelissä. Nyt mä voin pistää tänne jo. Deliver. Tää on se Iron Will. Boil over. Urban Evasion ja... Juustohöylä. Ihan vitu oikeesti. Distortioni. Jos sä avaat niitä arkkuja, niin sieltä voi löytyä semmonen iso emmentaali. Tammenders. Kakkuja animassa. Kek. Vittu, että on kakkui. Kakkuja. Kakkubileet, en ois ikin harvannut. Yllätys. Tätä täytyy pitää kuukausi taukoa tästä vitun pelistä, että voisi tulla ehkä joku Mitenköhän Chuckia vastaan niin edes kannattais pelata? Mikä olisi hyödyllistä sitä vastaan? Juustohöylä. Ihan vitun oikeesti, nyt tungu se juustohöylä perseensä. Henrik, Mitä? kyllistä. Voi vittu!
Yhdellä vittu juustohöylä kourasta toisessa päässä olkkariin. En pyllistä. Mutta ei sit tiedä, miten sit piirtää, jos ei sulla oo sitä. No referenssi. Mä en halua juustohöylää perseeseen. Mikset? Vittu mulkut saata. Kaikki kiusaa vittu. Heikka. Henry. Mä menen itkemään. Vastaan jälkeen. Äijä näköjään painaa se vittu juustohöylästä näyä. Pyllyreijäs. No niin. Mut se voi olla märkä uni. Tosi ikävä herätä niinku Juustohöylä perseessä. punapystys.